armoisat karaoken harrastajat! Helmikuun alussa pyörähti käyntiin uusi valtakunnallinen Karaoke Starat Suomi Iskemän SM-kilpailu. Osa kilpailuja on nyt jo yli 200 ja ravintoloita mukana 70. Kisa huipentuu grande finaali viikonloppuun 29.–30.11. Original Sokos Hotelli Vantaan Herttas Pubi. Starojen ympärillä tapahtuu muutakin. 13.–14.6. Nurmeksessa Bompan Karaoke Starat Fest-tapahtuma. Ja lisäksi 15.–16.8. Lapualla Karaoke Starat elostelut. Yhteistyössä Väiski Ravintolat Oyn kanssa. Finaalissa rahapalkintojen yhteissumma on 3 800 €. Ja lisäksi hyvät tuotepalkinnot, jotka liittyvät karaokeen. Lisätietoja kaikesta näistä Facebookissa Karaoke Starat 2014 kilpailusivulla ja Karaoke Starat kilpailu 2014 ryhmän sivulla. Kaiken tämän tarjoaa teille ohjelmatoimisto Viihdekoukku Oy Kuopiosta. Tervetuloa kisailemaan ja viettämään karaoke-täyteiset viikonloput meidän kanssa!